No siinä on kolme valmiina. Valmis vaan! Jostain Anne pistää musaa. Lähtee! Aika! Valmista! Vaihto! Se kun rakee ulos. Mikko ottaa tekan täysin. Vierailijalle annetaan mallia. Valmista! Vaihto!
Onko lämmittelemässä Liljeruusvahi, Enruut, Virtanen, Vihmä, Kreimi? Ei huomannut äsken huutaakaan, että ollaan listan kattelut. Omat sarjat. Hyvä. Ajavaa kulma. Maavista. Vaihto. Ja menee. Hyvä. Härnää sille tummaiselle. Tarkasti. Omat aloitteet. Liiku sivulle. Vahva loppu. Vaihto. Kato minne lyöt. Valmista. Vaihto. Viimeinen erä lähtee pyöriin. Pihä se keskikehä. Kierrä. Oma vastahyökkäys.
Vielä liike. Valmisto! Vaihtuu! Vielä liike. Töitä. Jatka vaan. Älä laske kulmasta. Valmista. Vaihto. Oli. Ketä tuli ulos, niin on täys. Aika!